Pesosen Niko kuskeena ja... Onko englanti? No mä vastasin, että ralli englanti, että osaatko sä ja... Are you excited? Yeah, a little bit. Niko on se draama. Tavarat lentää, galaksit räjähtää ja me nyt vettä nyt vettää, että auto räjähtää ja... Heikolta näyttää. Ei oikein löydy palikoita nyt, mitä tarvitsisi saada. Aamupäivä oli ihan kaaosta. Then we go next corner. Lähetään nyt siitä, että Pesonen tänään kuuli ensimmäistä, että ikäviä. Jos nyt ihan totta puhutaan, niin meni aika viime tipalle tää. Aika lailla tasalla 30 tuntia. Pitäis olla messuhallassa. Kyllä mä uskoisin, että Nikon auto valmistuu kisoihin. Kello on nyt 2. Pistetään sähköt päälle ja sen jälkeen ruvetaan katsoa. Missä palaa? Yeah, next question. Tota kaikki oli Finrit. Käy kattoo lisää YouTube-kanavaa sekä tykkäämässä Facebookista.